Kerska tänään reissut suuntautus Pädin kioskille Somerolle ja vai mikä onkohan siitä takkaa, että taitaa olla Somerjoki kioski. Rauli Pädin Someri on vanhempien kioski Somerolle ja siinä on Raulin kotitalo on siinä takana ja vanhana musadikkara, niin tottahan nyt tollain paikka täytyy käydä katsastamassa. Tässä matkalla mä oon justiin Tuuloksesta Hämeenlinnaan menevällä pätkällä ja meinasin koittaa, että jos tonne Millers Partakoe saisi jotain evästä tossa mennessään, niin sitten ei tarvitsisi sen kanssa kärvistellä, kun lähtee tonne syvemmälle periferiaan. Kelihän on taas loistava. Taitaa olla eka tän kesän oikein helle viikonloppu, mitä on luvattu. 22 oli himassa lämmintä kun läksi ja huomiseen on luvattu 27, 29 jopa. Ja kyllä näkee, että porukkaa on liikkeellä aivan saatanasti. On autoa ja moottoripyörää ja harrastetekotinta, jos vaikka minkälaista. Hyvä niin, jengi herää henki. Minäpäs kuvailen tuossa matkan varrella mitä kuvailen. Nyt on uusi mikki, uusi kypärä. No, itse asiassa uusi visiiri kypärässä. Mulla oli sellainen vanha Temun, mikä se on, fotokromaattinen visiiri, mikä tummenee auringonpaisteessa. Ja minusta tuntuu, että se ei oikein istunut tuohon kypärän muotoon kauhean hyvin. Ja se viheessä puhas sieltä välistä aivan helvetisti. Ja kyllähän tämä nyt toki suhisee nytkin, mutta ei läheskään siinä määrin kuin mitä aikaisemmin. Katsotaan minkälaista ääntä tulee. Jos nyt ei oikein toimi, niin täytyy ryhtyä johonkin radikaalimpiin toimenpiteisiin. Mutta mennään toistaiseksi tällä. Kokeillaan. Hyvä, palaamme asialle myöhemmin. Vanajanlinnan risteyksestähän tänne kääntyy. Muistaakseni Vanajanlinnan tie vai mikähän tuo mahtoi olla nimeltään. Minne olemme matkalla? Tossahan se on tuolla veden takana. No, auto on niin kovasti. Mutta kaahtellaan, miten tänne mahtuu. Mahtuuko mitenkään? Tähän vitusta mennään täältä varmaan jostain. Voisinko kuvitella? Joo. Täältä jostain täällä viisi. Siinähän se. Kahtelemme. Saadaan mopoparkki. Herra siunaa ja varjele, että oli hyvät safkat. Kunnon grillimattoja toki vähän joutuu jarruttelemaan, kun mopo lailee, että pysyy nyt suurin piirtein hereillä, että jo ajauduin jonkunlaiseen rasvakoomaan, mutta oli pirun hyvää maistuvaista, ei ollut mitenkään sellaista niinku liimakitalakea niinku huonosta grillisafkasta helposti jää, mutta sossit hyviä, lisukkeet vielä parempia ja perunat oli itse asiassa oikein, en ole noin hyvä syönyt varmaan koskaan. Semmoinen brisketti oli sellaista, että ei totesin vaan, että mä oon ilmeisesti tähän asti syönyt huonoa briskettiä, koska toi oli kyllä ihan niin sanotusti omaa luokkaansa. Jeepulis. Nyt mä lähden kurvailemaan tosta varmaan Vanajanlinnan ohi. Noniin, alamme lähestymään Vanajanlinnaa. Tää oli tosi siisti paikka, muutaman kerran käynyt työhommissa täällä. Ollut majoittuneena ja tälläkin on, niin kuin Naisten kartanollakin, jännä historia, se on tuolla kujan päässä. Mennä sille pyöriin. Erittäinkin jännä historia, niin kuin monella muullakin kartanolla. Tossa sotaisten vuosien aikaa, niin täällä on ollut kans, täällä on se mikä Vili Brandti, mikähän tää on tää suomalainen asekauppias ollut, niin se on täällä jotain luimuiluja. Kaikki systeemeitä. Näköjään löi
Hiekkatiet päällensä. Oi helvetin perkele, täytyy jostain joku sileämpi raide löytyy tosta noin. Ja ei tät pitkälle. Niin. Lähdetään tuuppaamaan sinne Paratiisi-kioskille Somerolle päin pikkuhiljaa jälkkärin kaffeelle ja katsoo tutustumaan minkä näköinen mesta se on. Ja kuvaillaan matkalla, jos siitä jotain järkevää kuvailtavaa löytyy. Täällä ei tule mitään muuta kuin tällaista. Eiköhän tää kohta loppu. Hyvä, jatkamme kohta. Onpas saatanan tylsää osoittaa menemään. Suoraa tietä ja onneksi mulla on toi kaasulukko, että vähän saa toista kättä kevenellä, mutta kyllä tää aika saatana tylsää on. Melkein pienempiä teitä aina voittaa katsoa, että ei nyt tällä toki matka taittuu ripeästi, mutta nyt on liikettä siinä määrin, että on koko ajan roikut jonkun perseestä taikka sitten joudut ohittelemaan ja ei mitään kiivituttaa sellainen hiilostaminen, että ei mielellään viittisi tuosta hanurissa hengailla, mutta eihän siinä. Mennään nyt isoa tietä, pääsee seuraavan kerran persille istumaan, niin vähän viileämpää paikkaa, niin täytyy askarille joku reitti sieltä, että järkevämpi kotiin päin. Menee vaikka Lättiksen kautta tai jostain sieltä Pilmolle läyliä ja sitten nurkilta, mutta kunhan nyt katselen. Päivä on vasta nuori, kello on 12.42 vasta tällä hetkellä. Ei eihän siinä. Työnnetään nyt suoraa tietä mennä. Aletaan tuuli humisee mopolaukkaan, niin paskaa tässä. Häiviä. En oo ikinä käynyt. Nyt löytyy vähän parempia latuja, ei tarvitse enää tykittää suoraan tuolle, vaan pääsee vähän tällaisia kikkaraisempia teitä ajelemaan, jota on vähän aktiivisuutta, niin tulee jalkoihinkin liikettä, kun vähän joutuu perästä heiluttaa aina välillä mutkissa. Ihan niin rankka. Disukka meisseli vaan vähän kärryää tuossa edessä, mutta ei katsotaan jossain kohtaa, miten jos sitä vaikka pääsisi ohi. Täällä on maailman nurkan näkyy on ihan hyvät tiet ja vähän liikennettä. Kiva laskee menee. En tiedä miten mahtaa olla Häiviän kylässä. Saattaa kyllä mennäkin jo. Missä me ollaan? Helsinki Häiviä. En tiedä perkele. Jossain täällä. No. Itse asiassa lukee Forssa tuossa isommassa risteyksessä, missä lähdettiin tänne tulemaan. Tällaista ihan 60 pikatia. Toi olikin sitten se huonompi homma. Ei, taitaa sitten hiljemmin. Kahtellaan maalaismaisemaa ja ajellaan kohti Paratiisi-kioski. Tällaista täällä. Somerolla. Salontie Somerolta eteenpäin ja 8 kilometriä Pettin kioski Paratiisiin. Kivan näköinen kylä se on tämäkin. Joki keskellä kylää ja normaali hiljaa, siellä on pari kauppaa ja sellaista. Tämähän on ihan virkeän näköinen paikka. Kesäkahviloita on vähän siellä ja täällä. Tämmönen. Javol. Aletaan lähestymään kohdetta. Tää on 7-8 kilometriä Somerolta eteenpäin. Ihan tällaisen kantatien varressa. Kivaa tietää, tää on vaan kellon aika ilmeisesti sellainen, että liikennettä on niin perhanasti. Tässähän se onkin.
Pysähdymme tähän. Tulee kukaan persiiseen, eipä tarttu. Taas minne me saadaan kalustoa parkkiin tänne vessiin. Tässä on ollut Pättin kahvila. Ihan kiva paikka. Eriko tällä vähän niinku vanhan maailman jäänteitä. Tienvarrikahvila. Nykyaikaiset kahvipalvelut tulossa kärryssä ja se vanha Pätinkin vanhempien kahvila niin on itse asiassa tossa näkyy just kamerassa. Tulee kameraa tuolla pikku vanha lippakioski. Lippakioski mikä on sitten ihan vaan näyttelyesineen. Tuosta sellainen 100 metriä eteenpäin niin on sitten se Pätingin kotitalo. Kyltiöprätkien takana tuolla. Siellä on sitten, se on itse asiassa ihan käytössä olevan kesämökin pihapiirissä oleva mökki, pikku vanha mummon mökki. Siellä saa käydä katsomassa, siellä on portit auki. Semmonen paikka. Nyt on navissa osoite suoraan Pilpalaan, eli kahvipaikka numero 2, eli Lättiksessä. Sinne me lähdetään tästä suuntailemaan sitten. Noin. Selvä. Nautimme maisemista ja hailemme kohta Pidepalaa. Jostain sitten enemmän taas palaamisia. Jakkula. Minkähän perkeleen kinttupolulle nyt lähdettiin. Kahtotaan. Päällystön vaadetta 1 kilometri. No joka on kuitenkin päällystö, mitä vaurioittaa. Katsotaan vähän minkä näköistä tiestöä täällä on. On kyllä kieltämättä keli on niin saamarin kuuma, että ei haittaa vaikka vähän ilmaliikkusta ja ihan hidasta tietä ei jaksaa ajella. Ei tästä ollut pitkä pätkä muutenkaan täällä. Vajaa 4 kilossa. Oho, hieno kivinaletta. Ajellaan nätisti ne paikalliset kyrpiin motorista. On kyllähän selkeästi jotain enskapyörää vaille, kun aina ajaudun aina kaikille helvetin kinttupoluilla kömpimään. Mikäs täällä on kömpiäs? Nätti kesäpäivä. Tuoksuu paskaa ja kaikki heinät ja silleen. Ei nyt varsinaisesti mitään vikaakaan. Joo. Katsotaan mihin Jakkolan tie meet viekö mihinkin. Jakkolan rakennuspaikat. Kasvava kehityskunta. Meidän kyltti oli kyllä vissiin 90-luvulla. Ei se mitään. Pistää läppä kiinni. Kuulettekin vähän jotain, ettei me ihan saatana taas tuulen suhinaksi. Nyt on tosiaan uusi visiiri kypärässä ja ai että tää on puolet hiljaisempi kuin sillä. Ei sekään ollut Kiinan kamaa, mutta ei ollut Soen kamaa. Että oli jälkimarkkinoiden tuote, niin ei se vaan selkeästi istu. Ne on vielä aika tarkkoja tai tiukkoja kypäreitä silleen, että en tiedä kuuluuko naksaus, mutta tuon pystyy naksauttaa lukkoon ja vähän kun vetää tiivistettä vasten, niin tää oikeesti hiljenee tää poptaa. No, kiva olla kypärän sisällä. Ei tarvitse välttämättä korvatulppiakaan, mutta niitä nyt on tottunut pitämään muutenkin. Mutta katsotaan miten se vaikuttaa
kypärän hiljaisuuteen ja lähinnä se, että rupeisiko pikkuhiljaa saamaan puheesta selvää. Mielellään vähän tätä suhinaa saisi olla. Tietysti ton kardon kautta kun ajaa äänen kameralle, niin toimii kyllä. Tulee pirun selkeä eikä ole mitään haittaa tai niinku taustamelua ja mitään, mutta kun vähän saisi jotain taustamelua ollakin, ettei nyt ole ihan... Kaikki ketkä on prätkällä ajanut tietää, että ei tää ihan hiljasta aina oo. Koska mullakin on vakioputket pyörässä ja niin pyörä itsessään on hyvin hiljainen, niin aina suhisee ja kohisee jossain kohtaa. On autenttisemman tuntusta. Kokeillaan tälleen jostain ihan paskaa, niin mä en laita tätä koskaan mihinkään jakoon ja mä teen periaatepäätöksen, että turha vitun suhina videota jakaa kellekään ja itelleenkään talteen, että kun ennen kyllästyttää katsella vaan ja kuunnella ennen kaikkea, ettei ruveta tekee tekstitykset tai jotain muuta paskaa näin, että saa sitten itselleen taltioitua YouTubeihin jälkipolville niin sanotusti. Kivahan se on talvella katsella, missä kesällä on kaahailu. Jep. Kahtellaan tarkemmin kun ruvetaan Lättistä lähestymään, että onko siellä, siellä on tänään ollut Helsingin moottoripyöräkerhon Poker Run ja mun mielestä siinä oli yksi etappi oli tai kortinjakopiste oli Lättiskin, mutta en tiedä onko ne tullut vai mennyt se onko se 9 lähtenyt ekat ja 11 viimeistä jo, että se voipi olla, että ne on mennyt jo, mutta käydään kuikkimassa. Sinne ainakin täältä menee mukavat mutkatiet. Joo, ei mitään, kohta käännytään. Pilpalan kylille. Tuosta Vasuriin ja siitä joku Kullin luikaus, niin olemme Lättiksellä. Mahdottomasti on ollut kyllä mopoa liikenteessä. Täällä on niinku yhdellä kädellä ajoa lähinnä ollut koko perkeleen tämäkin pätkä. Mutta tuollahan se näkyy. Tää menee jumalauta, on kuuma. Selkä on saatan ihan tulessa, kun taka-aurinko, niin tuntuu, että on tuo selkäpanssari sulanut kiinni. Jaha. Täällä sitten. Tässähän me ollaan. Nyt olisi jäätelöt syöty Lättikseltä, jos pikkuhiljaa lähtisi sommittelee itseään kotiin päin. Porukkaa tulee ja menee koko ajan. Ja plus 29 näyttää mittarilämmöt ihan mukavasti torkenoo. Eiköhän täältä noin ala tältä osin olla tässä.
Läyliäinen vällis. Taitaa tuonne Riihimäkeen päin ja sekä Lopelle ja Riihimäkeen ja siitä Lahtea kohti sitten. Tästä näin. Tää oli muistaakseni tosi hyvällä asfaltilla. Mä tässä keväällä silloin kun lätti saukesi, mä kävin tässä, tätä kautta tuli. Täällä oli tie hyvälle mallilla. Nyt onko tää kypärä suhisee taas saa. Pannaan räppänöitä vähän pienemmän. Juu, ei muuta kuin tästä annamme soittella kotia kohti. Sellainen kieppi tuli tänään tehtyä. Eli Hämeenlinnaa Millersparpekua sieltä tuonne Padding Paratiisikioskille Somerolle ja sieltä Lättiksen kautta Mäntsälä, Orimattila ja täältä taas takakautta Lahteen, eli noin perinteistä Heinämaan tietä, mikä on perkele täynnä monta. Täältä hullu. Hyvä reissu, helvetin kuuma. Se oli eka sellainen, voisi sanoa, että ihan täys hellepäivä, että ei ole oikeesti kuumaa. Mä suunnittelin jotain kevyempiä ajokamoja pikkuhiljaa alla, että ei rupee olemaan jo vähän niinku liikaa tavaa päällä. Ei tässä nyt sitten vähän vauhti kun kasvaa, niin tietysti rupee helpottaa, mutta tällaista tää on, koskaan ei oo hyvä. Kenkä hierä, niin muna seisoo. Ei siitä, katsotaan, mennään kotiin kuulostelemaan miltä äänitys kuulosti, että vieläkö on vitullista vinkumista ja suhinaa vai heitäkö kaikki vehkeet hulin vittuun ja nauhoittelee jotain pilkkikisoa seuraavana. Kuulemiin!